Tervetuloa Eevan kirjaklubiin. Mä oon Mari ja mä oon Eevan päätoimittaja ja kirjasieppa. Tää Eevan kirjaklubi on erikoislähetys. Me ollaan Somerniemellä, Kaari Utrion kotona ja siitä kohta lisää, mutta ensin pari käytännön seikkaa. Teidän mikit ja kamerat siellä kotona on pois päältä, siitä ei tarvitse huolehtia, mutta toivottavasti haluatte osallistua keskusteluun esittämällä kysymyksiä chatissa, joka on jommalla kummalla puolella tuossa ruudun reunassa. Ja siitä mun ihana avustaja Pia poimii kysymyksiä, joita voin sitten poimia sieltä tähän keskusteluun, sikäli kun ne sopii pirtaan. Teitä on useita satoja siellä kotona, niin että älkää huolestuko, vaikka oma kysymys ei pääse välttämättä esiin. Ei joudu kiusanteosta, vaan siitä, että teitä on tosi tosi paljon, mikä on ihanaa. Tästä tulee video tallenne teille kaikille, niin että jos nyt tulee jokin tekninen häiriö, niin ei huolta, ettei jää paitsi tästä esityksestä. Lopuksi saatte heti nyt tänään linkin palautekyselyyn, mutta se tulee myös teidän sähköpostiin, ja siihen toivon tietysti jokaisen vastaavan. Kaikkien vastanneiden kesken arvotaan 3 Kaari Utrion kirjaa Hupsurakkaus. Kannattaa siis vastata. Mitäs vielä? Kyllä, tärkeä asia. Kannattaa seurata Eevaa Facebookissa. Toivon, että ryhdytte heti seuraajiksi, ellette vielä ole. Siellä on myös kirjaklubin sisällöistä kaikkea erikoisekstraa. Mutta sitten, mennäänpä asiaan. Kiitos, kun saatiin tulla, Kaari Utrio. Tervetuloa. Mullehan tämä on vain ilo. Mä toivon, että voisit tehdä pieni kierros, koska täällä on ihan mielettömästi kirjoja. Täällä on ihana. Sanoit, että täällä on 6000 kirjaa pelkästään täällä alakerrassa. Kerro vähän tästä, missä me ollaan, tästä paikasta, missä ollaan, sun kodista. Joo, tämä mun kotini sijaitsee Somerniemellä ja on nimeltään kotirinne, joka sopii hyvin. Tämä ikävä kyllä on pohjoisrinne, että aurinko ei nyt niin hirveästi paista tänne. Mutta tänne on rakennettu siis vanha oma kotitalo. Tämä on rakennettu vuonna 1932. Ja sitten kun me muutimme tänne vuonna 1975, niin tämä on perusteellisesti remontoitu. Ja kun meillä on ollut aina erittäin suuri kirjasto, niin ainoa tapa, jolla tämä kirjasto on saanut mitenkään tänne sovitetuksi, on niin, että jokaisen huoneeseen, lähes jokaisen seinään on rakennettu hyllyt sitä varten. Että nämä on siis paikalleen rakennetut hyllyt. Ja niihin on sitten, meillä on täällä kodin puolella, on kaunokirjallisuus ja sitten mun työkirjallisuus. Mutta pääosin siis fiktio sijaitsee kodin puolella ja ne ovat ikään kuin kirjastoluokituksen mukaisessa järjestyksessä. Tekijän mukaan aakkosjärjestyksessä on helppo löytää. Ja tietysti täällä on myös sun mittava tuotanto. Täällä sä oot kirjoittanut mitä 37 romaania ja parikymmentä tietokirjaa. Joo. Ihan huikea. Joo, se vie yhden oman seinänsä. Mutta tänä vuonna sä olet myös kirjan aiheena, eli ilmestyi Kaari, elämäkerta, Anna-Liisa Haavikon erittäin hyvä teos, jossa paitsi Kaarin elämästä kerrotaan, niin kerrotaan myös koko Suomen noususta sodan jälkeisistä raskaista vuosista nykyiseen kukoistukseen. Miltä tuntuu olla kirjan kohde? Mä en tiedä yleisesti, mä vain tiedän omalta kohdaltani sen, että mä en ajatellut itseäni kirjan kohteena, vaan mä ajattelen, että mulla on tässä ystävä, joka on kirjailija, joka kirjoittaa tästä aiheesta. Että mun suhtautuminen oli sillä tavalla ammatillinen, että tässä on kirjailija Anna-Liisa Haavikko, toimittaja-kirjailija, joka kirjoittaa aiheesta Kaari Utrio, ja minä autan häntä siinä niin paljon kuin mä kykenen auttamaan, että mä en oikeastaan niin kuin missään vaiheessa ollut sen enempää kohde kuin esimerkiksi mun omat päähenkilöt on mun romaaneissa. Että mä olin ikään kuin avustaja. Tunnistatko sä itse tästä kirjasta? Joo, kyllä mä tiedän, että se olen minä, mutta tavallaan mä luen sitä niin kuin ulkopuolinen ihminen. Joo. Lukee tai tollaista ton elämä oli, vaikka mä itse muistan nämä tapahtumat kyllä ja tiedän ja Anna-Liisa on erittäin elävästi saanut nämä tapahtumat ja erilaiset virtaukset ja suuntaukset tähän
kirjaan esille. Ja vaikka ne on tuttuja, niin kuitenkin mä luen niitä ulkopuolella niin, että se ei riko mua eikä aiheuta mulle kärsimystä eikä sillä tavalla, että se on ikään kuin lukisi kirjaa, jonkun mun kirjoittamaa kirjaa. Mitä sä ajattelet tuosta ihmisestä, joka tuossa kirjassa on? Jos sä sanot, että sä luet sitä ikään kuin, että se kertoo jostain kaariutriosta, niin millainen se kaariutrio on? Aika sisukas, sanoisin. Joo, se ehkä se on se, mikä siitä tulee. Aika sisukas ja toisaalta optimisti. Mutta että sellainenhan mä olen. Et kyllä tunnistan itseni. Susta piti tulla historioitsija. Mm-hmm. Niin sä oot kerroit tuossa aikaisemmin, että oot kerännyt kaiken, säästänyt kaiken elämästä. Sitten Anna-Liisa Haavikolla oli hyvät tavallaan välineet tehdä tuota kirjaa. Kerro vähän siitä teidän tekoprosessista ja siitä, miten sä oot suhtautunut elämääsi. Joo, koska mä olen siis todella historioitsija ja tiedän, miten hirveän hankala on kerätä, rakentaa toisen ihmisen elämää sillä aineistolla, mitä hänestä on kerättävissä. Siis lähteistä, niin mä olen jotenkin, en ikään kuin tarkoituksellisesti, enkä tietoisesti, mutta olen kuitenkin kerännyt siis omasta elämästäni kaikenlaista siis lähdeaineistoa, siis omasta urastani ja sitten oman kirjeenvaihtoni ja leikekokoelma, josta myöskin tulee sitten ilmi tämä aikakauden muutos. Ja tämä materiaali kaikkineen on siis todella valtava, siis ihan mielettömän suuri. Ja silloin kun Anna-Liisan kanssa alettiin tätä tehdä tai neuvoteltiin tästä, niin lähtökohta oli se, että Anna-Liisa on se kirjailija, jonka mä ammattikirjailijana myön ikään kuin miellän itsenäiseksi olennoksi, että minä en puutu hänen kirjoittamiseensa lainkaan, mutta mä tarjoan kaiken avun, mitä hän haluaa tai tarvitsee ja kaikki haastattelut ja kerron myös, ketä hän voi haastatella, suuren joukon ihmisiä ja sitten kaiken sen materiaalin, mikä mulla itselläni oli olemassa ja sen lisäksi hän Anna-Liisa on hankkinut paljon ulkopuolista materiaalia, mutta et mun osani ei ole ollut riviäkään muuttaa siinä, mitä hän on kirjoittanut, vaan ainoastaan tarkistaa ikään kuin vuosilukuja ja nimiä ja tällaisia, että tämä on Anna-Liisan kirjoittama teos, johon minä olen tarjonnut materiaalia. Sun ura on niin pitkä ja vaikuttava, että tässä on niin kuin miljoona asiaa, jos tekisi mieli kysyä, mutta kysyn ison kysymyksen ensin. Mikä on muuttunut eniten sun työurasi aikana? Mikä asia? Joo, jos yksi yksittäinen asia pitäisi ottaa huomioon, niin kaunokirjallisuuden puolella on tietenkin tullut se tilanne, että viihde on myönnetty omaksi genreeksi, omaksi kirjallisuuden lajiksi. Tämähän on siis tosi ihmeellinen prosessi, että viihdemusiikkihan aika varhain miellettiin jo ikään kuin omaksi musiikin lajikseen ja mun mielestä siinä Emma Nummisella oli varsin suuri osuus tässä prosessissa, joka tapahtui joskus 60-70-luvuilla. Mutta kirjallisuuden suhteen, niin silloin kun mä aloitin, niin silloinhan oli tietenkin voimassa 50-lukulainen modernismi ja sitten maaseutuproosa, että siihenhän ei tietenkään mahtunut mitään tämmöistä juttua kuin naisille kirjoitettu seikkailuromaani tai historiallinen romaani tai yleensä mikä oli kirjoitettu naisille. Että muistan sellaisen televisiohaastattelun, jossa haastattelija kysyi multa hyvin, hyvin aggressiivisesti, että myönnätkö siis kirjoittavasi naisille? Että se niinku kuvaa sitä minkälainen oli se ajatusmaailma. Sitten kun uusi sukupolvi astui hommiin, siis 90-luvun taitteessa ja samaan aikaan kun Neuvostoliitto romahti, niin sen jälkeen muuttui sitten tämä asenne, jolloin ymmärrettiin, että jos ikään kuin
menemme tuota rock-konserttiin ja ne ei soitakaan Bachia, niin minä en kuitenkaan nyt sitten loukkaannut tästä. Että jos avaan kirjan ja tuota se ei olekaan sitä, mitä minä odotan, niin en nyt loukkaannut tästä. Se on tarkoitettu jollekin muulle. Että kyllä tämä ehkä on se kaikkein suurin muutos tällä niin kuin mun alueella. Niin kyllähän mä olen syntynyt 68 ja mäkin jotenkin nuoruudessa kasvoin siihen, että Hemingwayt ja tämmöiset niin kuin mies-äijäkirjailijat on niitä oikeita ja arvokkaampia kirjailijoita. Muistan hyvin Tampereen yliopistosta sen, että ei silloin paljon niin kuin Joenpeltoa ja Utriota ja Hietamiestä luettu, jos halusi olla niin kuin uskottava. Ja näkyyhän se esimerkiksi nobelisteista, jossa ihan siis ei joku muutama nainen, niin siitäkin se jo näkyy. Sä sait ihan täysin kohtuuton kritiikkiä silloin aluksi. Ja tähän puhuttiin rouvaspornosta ja kaikesta tämmöisistä todella kummallisia ilmaisuja. Ja mitä sä kerroit, että Ilta-Sanomissa oli koko aukeaman otsikko, jossa luki, että eikö se oli Hietamiehen kromani, että ne on roskaa, niin paperituulasta. Ihan sinä ja kollegasi saitte kohtuutonta kritiikkiä. Miten sä sen jaksoit? No, mulla tietysti on se, että mulla on äärettömän luja ja hyvä kivijalka siinä, että mä olen kustantajan tytär ja ihan pienestä asti tottunut kirjalliseen maailmaan. Tavannut paljon kirjailijoita, kustantajia, tunnen sen maailman, olen tuntenut sen lapsesta asti hyvin ja lukenut ihan mielettömästi. Että mä olin varmasti lukenut kaunokirjallisuutta enemmän kuin valtaosa mun kriitikoistani koskaan. Että meillä kotona katsottiin, että suunnilleen 20 mennessä piti olla maailmankirjallisuus luettuna. Että se antaa semmoista itsevarmuutta, että mun tilanteenihan oli niin kuin paras mahdollinen taistelemaan tämä taistelu ja tuomaan tämä genre ikään kuin kunnialliseksi genreeksi, että viihdettä voi olla hyvin kirjoitettua ja huonosti kirjoitettua, niin kuin kaikkia muitakin kirjallisuuden lajeja ja muitakin taiteen lajeja. Mä en voi sanoa, että mä olisin niin kuin jotenkin, että mä olisin masentunut tai joutunut depressioon tämän takia. Sitten mä olen muutenkin taisteluhenkinen, mä vastasin välillä ja aika tiukastikin välillä ja mä oikeastaan nautin siitä. Oikein, musta oli välillä oikein hauskaa se, että mä voin tapella näiden jätkien kanssa, jotka oli siis suurin osa mun ikäsiäni ja jotka yleensä kirjoittivat näitä kritiikkejä, jotta ne sai kaljarahat. Ja mä tiesin, miten tämä menee ja sen tietysti tämä tieto tietenkin helpotti tämän kaiken kestämistä. Ja sitten se tosiasia, että mullahan oli lukijat. Että se on mun lukijat, joita on aina ollut paljon ja jotka on ollut mulle rakkaita ja joille minä olen ollut rakas, niin hehän on siis se uskomaton linnoitus, jonka varassa on niin kuin voinut tätä ammattia harjoittaa. Oliko sulla semmoisia niin kuin viihteen kirjoittamisen esikuvia silloin, kun sä aloitit tai myöhemmin? Niin kuin tavallaan sen oman genren sisällä suosikkeja. Joo, no yksi oli tietenkin Valtari. Että eihän suomalaisesta historiallisesta romaanista voi puhua ilman Valtaria, mutta kovin tyypillistä tietenkin tälle aikakaudelle oli se, että mun kotonani, joka oli niin sanottu kulttuurikoti, niin Valtarihan oli ajanvietekirjailija ja hänen kirjoistaan Vain sinuhe oli niin kuin tällainen niin kuin oikea taideromaani. Joo, ja sitten Johannes Angelos, joka taas on mulle on niin kuin tosi läheinen, samoin kuin Tunskuolematon, niin kyllä voi sanoa, että Valtari oli mulle tärkeä. Mähän olin kerran tavannut hänet silloin, kun mä olin nuori kirjailija. Kerronko mä? Et. Kerron nyt. Kiitos. Joo, mä olin kirjakierhossa käymässä joskus 73 ehkä, että mä olin kirjoittanut muutaman kirjan siihen mennessä ja olin todella niin kuin rouvaspornokirjailija. Ja siellä Valtari Sinuhe oli juuri ilmestynyt hienona Björn Landströmin kuvittamana
laitoksena, jossa oli nahkaselkä ja se oli siis oikein siis todella hieno ja ylellinen. Siis sen ajan niin kuin huippukirjallinen tuote. Ja mä olin siellä Pentti Araviiden kanssa, joka silloin oli kirjakehon johtaja. Ja me käveltiin käytävällä, niin Valtari, Mika Valtari tuli vastaan. Ja meidät sitten esiteltiin ja Valtari oli äärettömän ystävällinen nuorelle kirjailijalle. Mä olin siis ehkä 31-vuotias tai jotain tämmöistä. Ja sitten me menimme kahville ja sitten Valtari kysyi, että voisiko hän saada yhden kappaleen tästä kirjasta. Ja hänelle sitten tietenkin tuotiin suunnilleen kontaten tämä yksi. Ja hän sitten omisti sen mulle, että mulla on siis Mika Valtarin itselleni omistama Sinuhen loisto painos. Ja tämä on tapahtuma, jonka mä aina muistan. Hän oli niin ystävällinen ja herttainen. Siis minulle, joka olin saanut enimmäkseen kokea paljon kovempia. Joo, niin. Ihana tarina. Niin, eikö vain? Niin. Tuot tuli lukijakysymys, anteeksi, yleisökysymys. Oletko sä törmännyt tämmöisiin aatteiden taisteluihin kirjoittaessasi? Oo. 70-luku. Joo. Joo, se oli tosiaan. Ville Pernahan on juuri kirjoittanut kirjan tästä pitkästä 70-luvusta, joka oli tämä aika pimeä tällainen äärisuuntien, tai siis sanokaamme stalinismin vuosikymmen. Ja silloinhan, siis meikäläinenhän oli Loinen, joka sai tyhmät naiset lukemaan kirjojaan sen sijaan, että he olisivat lukeneet Leninin koottuja. Että mä olin tavallaan niin kuin kansan vihollinen. Ja kyllä mulle jonkun kerran ilmoitettiinkin, että sitten kun valtaan päästään, niin sut pannaan seinää vasten. Että kyllä se oli aika rajua. Ja, joo, mutta toisaalta se meni niin pitkälle, että se oli myös naurettavaa. Mm. Mutta jälkeenpäin ihmettelee, kuinka ihan järkevät ihmiset, lahjakkaat, fiksut, järkevät ihmiset, käyttäytyivät, se joutuvat niin kuin jonkinlaisen psykoosin, joukkopsykoosin valtaan. Ja kyllähän siis mun kaltaiset ihmiset tästä joutuivat tietenkin sitten kärsimään, että mä en niin kuin voinut mennä yksi mihinkään ravintolaan, enkä mihinkään oikeastaan, että joku olisi tullut jäkättämään siinä. Se oli yksi syy, minkä takia mieheni ja minä muutettiin maalle vuonna 1975, koska sitä ei niin kuin tahtonut millään jaksaa sitä jankutusta. Te olette vähän niin kuin maansisäisiä evakkoja. Joo, sisäisiä pakolaisia. Joo, se oli aika rankkaa, mutta kyllä siinä niin kuin tavallaan sitten oppi arvostamaan demokratiaa suuresti, että meillä kuitenkin säilyy monipuoluejärjestelmä että meillä ei sitten kuitenkaan tullut tämä itänaapurin järjestelmä voimaan. Oletko sä käynyt jälkikäteen keskusteluja näiden ihmisten kanssa, jotka piti sua kansanvihollisena? Onko sitä niin kuin käsitelty? Ei. Tämähän on asia, jota ei ole käsitelty. Mm. Ja ainakin Pernaa tässä kirjassansa toivoo, että lisää tutkimusta tulisi tästä aiheesta, koska se on todella pimeä vuosikymmen vieläkin, että vaikka siitä on näin kauan. Näetkö sä nyt nykyajassa jotain samaa kuin siinä? Paljon puhutaan nyt, että Suomi on jakautunut, on niin kuin milloin mikäkin rokotevastaisuus ja ilmastonmuutoksen kieltäjät ja muut. Me on jakauduttu erilaisiin leireihin. Muistuttaako tämä sinusta sitä aikaa? Minusta todella niin kuin olen ajatellut, että tässä on piirteitä, jotka muistuttaa sitä, että ikään kuin mielipiteet kärjistyy hirveästi ja asetutaan näihin omiin. Siis jos me kuvitellaan, että somekuplat on jotain uutta, niin eihän ne ole mitään uutta, vaan että on nämä omat seurat, jossa seurustellaan ja muiden kanssa ei seurustella. Ja kaikki, jotka eivät ole samaa mieltä kuin minä, ovat vihollisia. Että kyllä niin kuin on asioita, jotka todella muistuttavat. Ja sitten semmoista hirmusta oikeaoppisuuden vaatimusta, semmoista ortodoksista ajattelua, hyvin jäykkää, joka ei ota huomioon muita eikä muiden tilanteita eikä asemaa eikä perinteitä eikä välttämättä tulevaisuutta. Että se on niin, kuin niin hyvin yksi silmästä ja yhteen suuntaan putkiloon katsova. Että kyllä minusta tässä ajassa on niin kuin hyvin,
hyvin paljon sellaista, jotka muistuttaa siis 70-lukua, että ehkä on niin kuin useampia kuplia kuin 70-luvulla, jolloin se oli niin kuin aika pitkälti tuommoinen 2-3 kuplaa oli olemassa, että nyt on paljon useampia. Niin. Mutta että mielipiteet on yhtä rankkoja kuin silloinkin. Joo. Mitähän tälle pitäisi tehdä? Aika tasaa. Kerro nyt, kun viisas. Aika tasaa, kyllä se, joo, se on siis silloinhan 70-luvullahan se ratkaistiin tavallaan sillä tavalla, että yhteiskuntaa parannettiin ilman siis suurta vallankumousta ja siirtymättä neuvostojärjestelmää. Että se niin kuin tavallaan tasaantui sitten itsekseen sillä tavalla, että mun on hyvin vaikea sanoa, mitä tällä hetkellä tehdään, koska meillähän edessä ei ole juuri mitään hyviä vaihtoehtoja, vaan meidän täytyy sopeutua ilmastonmuutokseen, joka tarkoittaa, että kaikki kallistuu ja elintaso laskee ja ehkä kiinnitämme enemmän huomiota sitten henkisiin asioihin kuin roinaan. Tämä meni vähän synkäksi nyt yhtäkkiä. No, sä oot ollut yhteiskunnallinen toimija. Sä oot mitä puolustanut homoliittoja, EU-jäsenyyttä ja päivähoito-oikeutta. Ja tehnyt naispresidentin Suomeen. Ja vastustanut Neuvostoliittoa ja Kekkosta silloin, kun se oli todellakin synti. Mistä sä oot saanut kaiken tuon rohkeuden mennä omaa tietä? Tämä on muuten siis edellisen vieraan Sirpa Kähkösen kysymys Kaarille. Mistä olet saanut rohkeuden kulkea omaa tietäsi? Varmaan kotoa, kotikasvatuksesta. Että mun kotini oli tällainen tannerilainen sosiaalidemokraattinen koti, jossa pidettiin ihanteita hyvin tärkeinä ja hyvin korkealla. Että mä muistan, että mun isäni sanoi, joskus kun oltiin aika pieniä, mun veljeni ja minä, siis ehkä kansakouluikäisiä suunnilleen, ettei paljon mitään ymmärtänyt, mutta kuitenkin sen, että hän aina sanoi, että ilman ammattiyhdistysliikettä Suomi olisi sellainen kuin Etelä-Amerikan valtiot. Ja sitten piti itse ottaa selville, että minkälaisia oli Etelä-Amerikan valtiot. Ja sehän oli aika hyvä oppitunti. Joo, kyllä mä luulen, että se tulee siitä, että on kotoa on opetettu, että on ihmisen velvollisuus työskennellä yhteisten asioiden ja niin kuin on ihanteidensa puolesta. Ja siis se on vaan kulkenut mukana. En mä tiedä, onko siinä mitään erikoista rohkeutta tarvittu. Että ei mulla tarvinnut tapella eikä... Mä oon pystynyt keskustelemaan asioista. Sä oot ollut edelläkävijä siinäkin, että sä oot suhtautunut alusta asti kirjoittamiseen ammattina. Jotain, jos tulee toimeentuloa, jota tehdään säännöllisesti. Kerro siitä, millaisen vastaanoton se sai, miksi sä päädyit toimimaan näin? No joo, edelleenkin ehkä... Niin, se on kai sanottava sillä tavalla, että kun mulla oli tarkoitukseni, että mä ryhdyn tiedenaiseksi, joka oli tietenkin aika naivia, koska siihen aikaan, kun mä valmistuin Helsingin yliopistosta vuonna 1967, niin ei siinä nyt naisten helppo olla ollut tehdä tiedettä. Että mä muistan, että ainoa naisprofessori, joka mulla oli Ella Kivikoski, joka oli arkeologian professori, jota ihailin suunnattomasti. Sitten kuitenkin, kun en asunut Helsingissä, olin siihen aikaan, asuin Kouvolassa, niin en voinut jatkaa lisensiaattiseminaarissa. Niin ajattelin, että eikä ollut, mä olisin voinut tietenkin hakea jostain historiaopettajan paikkaa, mutta mä en ollut auskultoinut. Niin mä ajattelin, että mä kirjoitan nyt tähän yhden kirjan, että mä saan vähän niin kuin työkseni. Ja tämä johtui tietenkin siitä, että oli kotoa asti oppinut sen, että voi ihan hyvin voi kirjoittaa kirjan. Mähän olin kirjoittanut Eeva-lehteen tätä ennen jatkoromaani, joten se ei ollut niin hirveän kummallista. Että mä kirjoitan mun Suomen historian gradun perusteella romaanin ja sitten mä kirjoitin sen. Mä tein suunnitelman ja sitten kirjoitin keskeltä 2-3 lukua, jotka mä vein sitten kustantajalle näytille. Ja mun isäni oli juuri jäänyt pois Tammen toimitusjohtajan paikalta ja kustannustoimittaja katsoi, että tämä on ihan
kunniallista tekstiä ja niin mä sitten kirjoitin sen kirjan. Ja sitten se olikin menestys, joka oli mulle vähän hämmästyttävää, mutta toisaalta niin kun se oli tavallaan mun kyllä tähtäimessä, koska mä olin viettänyt lomani aina Kallion kirjakeskuksessa Helsingissä myymällä Angelikaa. Joten, ja tiesin, mistä rahaa tulee, jolla kustannetaan sitten muita kirjoja. Joten sekin oli ihan luontevaa. Ja sitten kun mä olin kirjoittanut sen yhden, niin sitten mä kirjoitin tietenkin toisen, koska ei mulla edelleenkään ollut mitään mahdollisuutta mennä lisensiaattiseminaariin. Ja sitten alkoi syntyä lapsia ja eikä edelleenkään päässyt lisensiaattiseminaariin. Niin mä kirjoitin itse asiassa niin, että mä olin kirjoittanut 5 kirjaa, kun mä sain valtion palkinnon. Ja silloin, kun mä olin saanut sen valtion palkinnon, niin sitten mä ymmärsin, että mä olen kirjailija. Mutta sekin ymmärrys tuli luontevasti, koska tiesin, mikä on kirjailija ja miten tämä prosessi hoituu. Ja sen jälkeen mä sitten niin kuin lähdin siitä, että tämä on nyt mun ammatti. Ja sitten mä ryhdyin tekemään sitä täysin ammattimaisesti. Ensin suunnitelma, tutkimus, sitten suunnitelma ja sen jälkeen kirjoittaminen. Ja näin mä oon tehnyt koko uraani ajan. Silloin kun sä kirjoitit kirjoja, niin miten sä, heräsitkö sä aamulla ja ryhdyit töihin? Miten se meni? Aivan, joo. Juuri näin. Se on äärimmäisen tärkeä silloin, kun on vapaa-ammatti, jos sillä aikoo elää. Niin säännöllinen päiväjärjestys, siis itsekuri, koska ei ole, missään ei ole pomoa, joka sanoo, että tuu kello 9 töihin, vaan sun pitää itse se niin kuin itsellesi komentaa. Eli selvä työjärjestys, että ensin mä herään aamulla ja sitten kun mä aloitan työpäivän 9-10 maissa, käyn ensin voimistelen ja käyn lenkillä ja niin edelleen, nousen kello 6 ja sitten mä luen sen, mitä mä oon kirjoittanut parina edellisenä päivänä, mä korjaan sen ja sen jälkeen mä sitten alan kirjoittaa uutta tekstiä ja mullahan on suunnitelma, jonka mukaan mä kirjoitan sitä. Että mulla on paperilla kaikki kirjan henkilöt ja heidän koko elämänsä siihen asti, kun he tulevat tähän kirjaan. Ja sitten mulla on kaikki paikat, kaikki miljööt on kirjoitettuna. Siis kaikkihan vaatii suuren määrän historiallista tutkimusta tietenkin ennen tätä. Ja sitten mulla on se päälunta, joka on siis se kirjan juoni, jossa on jokainen luku. Ja jokaisen luvun jokainen kohtaus. Ja kenen silmin tätä katsotaan, siis ikään kuin se kokijan näkökulma. Ja mitä tässä tapahtuu. Ja sitten taas seuraava luku ja kohtaukset siinä. Ja sitä myöten mennään. Siis se probleemi vaan, että se yleensä aina muuttuu. Että jossakin vaiheessa ne henkilöt alkavat elää niin omaa elämäänsä. Ja olemaan niin itsepäisiä, että kirjailijalla on, vaikka kirjailija on Jumala, hän pystyy periaatteessa tappamaan jonkun, jos ei se tottele. Mutta ei se kuitenkaan käy ihan niin. Että sitten täytyy niinku vähän suhteuttaa sitä, joten ehkä muuttaa sitä juonen loppurakennelmaa, jos huomaa, että tämä on niin voimakas, että tämä ihminen, että se ei nyt vaan suostu. Ja siinä täytyy olla sitten joustava. Tai kuulostaa tosi nautinnolliselta. Se on ihanaa. Joo, se on, mä kyllä nautin ihan hirveästi kirjoittamisesta. Tietenkin joskus tulee raitiosblokkeja, niin että ei vaan pääse eteenpäin, joka on kyllä kauhea tilanne. Se on tosi hirveä tilanne. Mutta onneksi kun asuu maalla, niin pääsee aina metsään. Eli mä lähden metsälenkille ja sitten mä luen jotain muuta, ihan muuta, aivan muuta kirjallisuutta. Niin sillä yleensä pääsee niin kuin päivässä parissa, ehkä korkeintaan viikossa, niin pääsee yli siitä. Mä en tiedä, mikä se on ja mistä se johtuu, kun semmoinen tulee. Mutta kaikille se tulee jossakin vaiheessa. Tuolta tuli yleisökysymys. Jonkun katsojan lukupiiri käsittelee naisen asemaa kirjallisuudessa, oliko se niin? Mitä kirjaa sä suosittelisit heille luettavaksi? Naisen asemaa kirjallisuudessa. Yleensä. Anteeksi. Naisen asemaa yleensä. Mikä olisi kirja? Etsimättä tulee mieleen Eevan tyttäret tietenkin, mutta on niin, se... Niin, että se riippuu siitä, että haluaako lukea tietokirjaa vai romaania. Kyllä mä ehkä suosittelisin eniten, jos haluan niin kuin
todella laajasti perehtyä tähän minun kirjoittamaani perhekirjaa, joka ilmestyi 1998, joka on laajasti kuvitettu ja hyvin niin kuin semmoinen selkeä teksti, jossa on siis voi verrata naisen asemaa, miehen asemaa ja myöskin lapsen ja perheen asemaa, koska nainen on aina ollut osa tätä kokonaisuutta ja hyvin merkittävä osa tietenkin. Ja että siitä ehkä saa parhaimman käsityksen. Tätä kirjaahan ei saa vaan enää muuta kuin kirjastoista. Mutta jos haluaa romaanien kautta siihen tähän perehtyä, niin sitten on kaksi mahdollisuutta lukea joko mun keskiaikaromaaneita, niin se voi tuntua siis niin kaukaiselta se naisen asema silloin, vaikka ei mitenkään mahdottomalta. Mutta sitten mä oon 2000-luvulla kirjoittanut tämmöisiä epookkiromaaneita, jotka kuvaavat naisia 1800-luvun alkupuolella, joka on kuitenkin aika lähellä, mutta juuri ennen kuin alkoi tämä suuri muutos naisen asemassa, niin joku niistä, niin niistä kannattaisi varmaan lukea. Esimerkiksi juuri tämä Hupsurakkaus, jossa aika hyvin kuvataan niitä mahdollisuuksia, mitä naisella oli. Mikä sun kirjoista on sulle itselle läheisin tai rakkain? Sehän on täysin irrationaalista, että se ei ole suositun, eikä se mitä pidetään mun pääteoksena, niin vaan se on vuonna 1995 ilmestynyt Tuulihaukka-romaani, keskiaikaromaani. Siinä on niin kiva sankaritar. Se kuvaa 1000-lukua, josta mä olen kirjoittanut 3 suurta historiallista romaania. Jokainen on tuommoinen 700 sivua. Vaskilintu, Tuulihaukka ja Yksisarvinen, jossa kuvataan se, miten siis Euroopan synty. Se päättyy ensimmäiseen ristiretkeen. Ja tämä Tuulihaukan sankaritar Aura, joka on siis suomalainen nainen, joka sitten joutuu maailmalle, niin kuin jouduttiin pohjamiesten maailmassa hyvin helposti, joka on sosiaalinen lahjakkuus ja luonteeltaan sellainen mukautuvainen, mutta selviytyjä. Ja hän on nukuttaja, hän pystyy auttamaan ihmisiä sairauksissa ja tämmöisissä henkisissä vaivoissa ja ahdistuksessa ja tuskassa, että nykyään ehkä sanottaisiin psykiatriin, mutta hän pystyy sen niin kuin olemuksellaan ja laulamalla tekemään tämän. Ja tämmöiset jututhan olivat hyvin paljon käytettyjä aikoinansa. Ja mitä omituisempien tilanteiden ja maailmanmatkojen kautta hän selviää elämässään raskaista tilanteista ja voidaan sanoa, että hän siis nauttii ja oppii. Ja sitä paitsi löytää hyvän miehen. Aina mainio juttu. Se ei ole koskaan huono kyllä. Joo. Sä oot feministi ollut aina. Mikä on feministien suurin saavutus? Erinomainen kysymys. Joo. Ehkä voi sanoa, että mä oon vanhan ajan naisasia nainen, että feminismi on nykyään niin monimutkaista ja monimuotoista, että 80-vuotiaan ei enää ehkä tarvitse pysytellä perässä siinä. Että mä oon hyvin käytännön ihminen ja niin kun, pitänyt aina tavoitteena sitä, että naisten elämän käytännön asemaa parannettaisiin. Ja tietenkin, jos ajatellaan niin kuin Suomen historiaa, niin ehkä suurimpia saavutuksia on tietenkin äänioikeus ja toiseksi 1930 avioliittolaki, joka lopetti aviomiehen vuosituhantisen holhoamisoikeuden vaimoon nähden, että silloin vaimostakin tuli itsenäinen ihminen. No, sen jälkeen meille on tullut sitten tasa-arvolakia ja kaikkia näitä sukunimilakeja, joita olen ollut kannustamassa ja puolustamassa. Se on suuri kokonaisuus, 150 vuoden valtava kehitys, jota ihaillen katsoo. Ja sitten täytyy muistaa tietenkin, että oli paljon miehiä, jotka olivat mukana tässä auttamassa tätä kehitystä. Mikä on sun mielestä suurin epäkohta nyt naisten asemassa? Siis tarkoitat tällä hetkellä? Joo.
Joo, kyllähän siis se on se, joka on aina ollut. Eihän se ole niin kuin tavallaan mihinkään mennyt. Ja se on se, että lisääntymistaakka on naisilla. Se on edelleenkin vaikuttaa naisten uraan, naisten palkkaan, naisten koko elämään. Niin eniten kaikista asioista on se, että naiset ovat ikään kuin vastuussa lisääntymisestä. Onneksi se on muuttumassa sen myötä, että miehet ottavat paljon enemmän osaa lastenhoitoon esimerkiksi. Mutta että se on, en tiedä saanko tässä sanoa, mutta kun mä olen mielenkiinnolla seurannut tätä keskustelua naisten asevelvollisuudesta. Sinänsä suosittelen lämpimästi sitä, että naiset suorittaisivat asevelvollisuuden, koska siitä on todella etua työelämässä ja uralla. Mutta asevelvollisuus, niin se on mielenkiintoista ajatella, että meillä olisi naisten asevelvollisuus, että voitaisiko siitä sitten vastineeksi vaatia, että miehet saisivat kuukautiset ja olisivat raskaana ja synnyttäisivät ja imettäisivät, että saataisiin tämä lisääntymisen taakka ikään kuin jaetuksi jollakin tavalla. Ainakin kuitenkin nyt se tilanne, että naisvaltaisten työpaikkojen tilannetta pitäisi muuttaa, koska nämä naisvaltaiset työpaikat kustantavat nämä lisääntymiskustannukset. Se tuntuu olevan aihe, jos kaikki on yhtä mieltä, että se on pulma ja sitten se on jostain syystä asia, jolla mä ei mukaan 30 vuotta saarnannut tätä ja mitään ei tapahdu. Se on kumma juttu. Joo. Mutta olisitko mennyt armeijaan, jos olisi ollut mahdollisuus? Siis aikanaan, joo, kyllä varmaan olisin, joo. Joo. Joo, siis ehdottomasti olen sitä mieltä, että se kannattaa tehdä, jos vain on mahdollista. Joo. Palataan kirjoittamiseen. Susta tuli kirjoittaja, koska sä et päässyt tutkijaksi. Niin. Hyvä niin, koko niin. Lukeva kansa kiittää. Miksi sä lopetit kirjoittamisen? Sä oot nyt kertonut lopettamisen. Joo. Mä kirjoitin tätä Hupsurakkauskirjaa, joka on musta varsin hauska. Ja sitä kirjoittaessa jo silloin, kun mä suunnittelin sitä, se on ilmestynyt siis 2017, sitä suunnitellessa jo mä ajattelin, että tämä tulee olemaan mun viimeinen kirja. Mä täytin 75 vuotta. Mä ajattelin, että mulla on nyt oikeus jäädä eläkkeelle. Ja vaikka kirjoittaminen on ihanaa, niin kuitenkin mä huomasin, että se käy niin kuin jokainen kirja niin kuin vie yhä enemmän voimaa ja aikaa. Ja sitten mä ajattelin sillä tavalla, että on paras lähteä silloin, kun on huipulla. Että en halua niin kuin tuhlata enkä vähentää itseäni sillä tavalla, että taso laskisi, kun voimat vähenee. Ja se oli kova päätös. Se oli hirveä päätös. Ja mä edelleenkin ikävöin tätä kirjoittamisprosessia, mutta olen päättänyt, että en. Mä tiedän monta kollegaa, jotka ovat päättäneet, että nyt he lopettavat ja sitten he eivät kuitenkaan voi, koska sehän on siis ihmisen sisällä oleva palo. Ja sitten julkaistaan jotakin, joka ei välttämättä ole sillä tasolla, kun on ollut aikaisempi tuotanto. Mä en sitä tee. Mutta jotain sä kirjoitat yhä. Tuossa tämä Amanitan uusi suurteos Suomen naisten sota, niin siinä on sun teksti. Joo, asiatekstiä. Niin. Ja sitten mikä on mun mielestä ihan superhienoa, seuratkaa Eevaa Facebookissa, mutta seuratkaa myös Kaari Utriota, ellette vielä tee sitä. Kaari nimittäin pitää kirjoittaa siellä tositarinoita. Mutta joo. Kerro siitä, miten sä aloitit sen ja miten tuossa on. Joo, mulla on Facebookissa sellainen niin kuin pitkä tarina suomalaisten, siis semmoisista asioista, joista ei meillä juurikaan siis julkinen historia kerro, semmoisista ihmisistä, tuntemattomista sankareista ja kaikenlaisista ilmiöistä. Esimerkiksi tällä hetkellä mä kerron päreistä, asiasta, joka on täysin unohdettu, mutta joka oli satoja vuosia äärimmäisen tärkeä suomalaisten historiassa. Päreet. Ei kukaan tee päreillä enää mitään. Ja ennen yksi huusholli saattoi kuluttaa 20 000 pärettä talvessa. Niin jännä juttu. Niin se on oikein siis lähteisin perustuvaa
hauskaa tutkimusta. Joo. Se on, niin, anteeksi, jatka. Tuolla näytetään sinulle viestiä. Me mulle näyttää viestiä, että 20 minuuttia jäljellä. Kiitos. No niin. Meillä on täällä siis Pia, joka näyttelee lappuja, ja Hannes, joka kuvaa, että emme ole täällä kahdestaan. No niin. Kirjoittamisesta ja... Nyt mä menin aivan sekaisin. Millainen lukija sä oot? Kova. Kova lukija. Mitä sä olet nyt? Tällä hetkellä mä luen Jonas Franzénin uusinta Crossroadsia. Mä aion seuraavaksi lukea sen. Sain just niin. Loppuun joo, edellisen joo. Kirjan. Joo. Onko se hyvä? En kerro sulle. Mut kerro noille. En viistä sulta tätä nautintoa. Joo. No mut sit oot kova lukemaan. Luetko sä yhtä kirjaa kerrallaan vai onko sulla useita? Kerro vähän. Mä luen yhtä aikaa, siis yleensä yhtä kaunokirjallista teosta ja sitten useampaa tietokirjaa aina, mutta vain yhtä kaunokirjallista. Sitä mä en kestäisi, mutta mä lukisin kahta kaunokirjaa yhtä aikaa, se ei käy. Ketkä on sun suosikkikirjailijoita? Se on ihan mahdoton sanoa, mä luen ihan kaikkea. Joo. Paljon. Kerro vähän, toi oli, mä en tiedä, pystytkö sä Hannes näyttämään tuota Suomen naisten sotakirjaa, joka on tuossa pöydällä. Se on tämmönen tosi upea jättiteos, jossa kerrotaan siis Suomen naisista sodassa, jotka olivat muitakin kuin Lottia. Kerro vähän tuosta kirjasta, se oli niin vaikuttava. Joo, tässä kirjassahan kerrotaan kaikki se, mitä Suomen naiset tekivät toisen maailmansodan aikana. Miten ehdottoman välttämättömiä he olivat näille sotaponnistuksille ja sillä, että Suomi ei joutunut samaan asemaan kuin Baltian maat. Ihan yksinkertaisesti sanottuna aivan välttämättömiä, koska meitä on niin vähän ja he toimivat niin äärettömän monenlaisissa huoltotehtävissä ja myöskin rintamalla. Ja itselläni oli kaksi tätiä, joista toinen oli muonituslotta ja toinen oli ilmavalvonta ja lotta ja radisti. Ja heidän ponnistelunsa, niin se käy tästä kirjasta ilmi aivan uudet asiat ja semmoiset, joita mä en ollut edes tiennyt, vaikka olen paljon asiaan perehtynyt. Se on merkittävä teos mun mielestä. Mm. Sitä ei ole, tätä kaikkea asiaa ei ole vielä koottu yksiin kansiin, mutta tuossa ne ovat. Harmi, että sä et enää kirjoita niistä romaania. Se on niin modernia aikaa, että mä en kirjoita siitä romaania. Sä oot kirjoittanut yhden nykyaikaan romaanin, eikö? Joo, 80-luvun alussa, ja sen nimi oli Ruusulaakso, ja se kertoi Helsingin niin sanotusta luovasta luokasta. Se jäi ainoaksi? Se jäi ainoaksi, sen mä ymmärsin, että tämä ei ole mun juttu. Sä oot syntyperäinen helsinkiläinen, mutta täällä sä asut keskellä pimeää maaseutua. Kaipaatko Helsinkiin joskus? Kiva on käydä, mutta ai, kyllä on kiva tulla takaisin maalle kotiin. No niin, jokainen kirjaklubi päättyy 20 kysymykseen. Tämä on kunnianosoitus Marcel Proustin tunnetuksi tekemälle seurapelille, jonka pitäisi paljastaa, millainen ihminen todellisuudessa on. Oletko valmis? Olen, kun otan kulauksen vettä. Mikä kirja kaikkien pitäisi lukea? En tiedä. En osaa sanoa. Minkä taidon haluaisit omata? Laulamisen. Mitä pelkäät? Vanhenemista. Miksi? Että me joudun avuttomaksi toisten armoille tai taakaksi. Mihin tuhlaat? Kirjoihin. Se on melko ilmeistä. Minkä kirjan ostit viimeksi? Sitä ei ole edes kauan. Äimän käkenä, joka on suomalaisen kirjallisuuden seuran tällainen hauska juttu suomen kielestä. Okei. Mikä on lempiäänesi? Ääni. Lempiääni. Siis palokärjen huuto. Millaisessa tilanteessa valehtelet? Kohteliaisuudesta.
Milloin viimeksi valehtelit? En muista. Koko ajan sitä tulee tehdyksi tietenkin. Koko elämähän, ihmisten väliset sosiaaliset suhteethan on kiinni siitä, että koko ajan pikkuisen valehdellaan. Kuka on muuttanut elämäsi? Mieheni tai miesvainajani siis. Sä oot ollut leskinyt jonkin aikaa. 4,5 vuotta. Miten sä pärjäät? Huonosti. Mitä sanaa tai lausetta käytät liikaa? Kyllä se siitä menee. Joo, varmaan näin. Jos voisit muuttaa yhden asian itsessäsi, mikä se olisi? Puhuisin vähemmän. Hyvänen aika. Se on hirveä menetys. Mitä pidät suurimpana saavutuksellasi? No, uraani kaiketi. Mikä on arvokkain omaisuutesi? Tämä kirjasto. Mitä tälle tapahtuu sitten joskus, kun jos kuolet? Onneksi ei ole mun asia sitten. Jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan, kenet valitsisit? Mä ehkä haluaisin olla sairaanhoitaja korona-aikana ja kokea, minkälaista se on. Olis sulla kukaan tuttava sairastunut tai? Ei. Mikä on paras tekemäsi päätös? Muuttaa maalle. Mikä täällä on parasta tässä maalla asumisessa? Rauha ja se sellainen ylimääräisten ärsykkeiden puute. Ei tule juostua kaikissa maailman kissaristiäisissä, että työrauha on, ei mitenkään mun tuotanto ei olisi ollut mahdollista ilman sitä, että muutimme maalle, että on tämä työrauha ja sitten on myöskin luonnonrauha. Rakastan kyllä tuota metsää ja metsässä kävelyä. Millaisia sun päivät täällä on? Aika työntäyteisiä. Joo, siis mulla on aina sähköposti täynnä ja puhelin soi ja sosiaalinen elämä on vilkasta ja sitten mulla on hirveästi luettavaa ja päivät menevät siis tosi äkkiä. Sitten mulla on hyvin paljon ystäviä täällä, että sosiaalinen elämä on tosi vilkasta ja joo, kivaa. Mikä maalla asumisessa on ikävää? Se, että julkinen liikenne on käytännössä loppu. Mulla on hyvin huono näkö, mä en voi ajaa autoa. Eli se tarkoittaa sitä, että aina on järjestettävä. Mun ei siis tarvitse mennä kuin 5 kilometrin päähän, niin mun täytyy järjestää kyyti jollakin tavalla. Et se on kyllä siis tosi ikävä juttu. No eikä se ole vain täällä, vaan se on kaikkialla maaseudulla tämä tilanne. Mikä on lempipaikkasi maailmassa? Ehkä tämä sohvan nurkka. Mikä on hyödyllisin rutiinisi? Aikaisin nouseminen. Sä herät 6:00. Mä herään 6:00, joo. 6:00 suunnilleen. Soitko sun kello vai herääksä itsestään niin aikaisin? Sekä että, joo. Mutta yleensä mä herään itseksi, niin mä olen niin tottunut siihen. Tämä johtui siitä, että aikoinaan jo ehkä 20 vuotta sitten me mieheni kanssa ymmärrettiin, että me ei ehditä, meidän päivät ei riitä ja meidän täytyy pidentää päivää ja tunti aamupäivällä on ehdottomasti enemmän kuin tunti illalla. Ja näin me ruvettiin 7 sijasta nousemaan 6:00 ja se oli siis äärettömän tehokasta ja mainiota. Ihan helpotti elämää suunnattomasti. Mentiin illalla sitten vähän aikaisemmin nukkumaan. Se ei niin kuin häirinyt millään tavalla, mutta me saatiin se aamutunti. Se on, joo, suosittelen muillekin. Eli nyt on puhuttu voittajatunnista, tämä on joku uusi hömpötys. Joo, 5:00 herätään ja pitää tehdä tunti erilaisia asioita. Niin sä oot oikeastaan edelläkävijä tässäkin. Joo, mä en vaan tiennyt. Niin, sä oot tiennyt olevasi sellainen. Joo, se oli vaan välttämättömyyden pakko. Niin. Minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi? Ehkä voisi olla vähän armollisempi itselleen.
ei vaatia niin paljon. Missä asioissa olet vaatinut liikaa tältä? Melkein kaikessa. Joo, on ollut sellainen ajatus, että pitäisi olla täydellinen ja osata kaikki. Ei kukaan voi. Ei. Ja jos osaa, niin sitten se tulee inhottavan leuhka. Joo, ei. Mitä olet oppinut rakkaudesta? Se on parasta maailmassa. Sulla oli suuri rakkaus sun puoliso. Mitä sä nyt rakastat eniten? Mitä lapsia, lapsen lapsia. Tietenkin. Minulla on 6 lasten lasta. Minkä suhteen muutit viimeksi mieltäsi? Voi lukemattomien asioiden suhteen. Joo, se on onnellista, että pystyy ikään kuin oppimaan siitä, mitä saa tietää, mitä lukee ja mistä voi tehdä päätelmiä. Ja se on musta erinomainen, vaikka onko se nyt itse kehua, jos mä sanon, että pystyy siihen, että voi muuttaa mieltään jostakin asiasta ja nähdä, että minä olen ollut väärässä tämän asian suhteen. Joo, se on hyvä juttu. Toi on ehkä niin kuin tieteellinen tapa katsoa maailmaa, joo, niin varmasti on, joo. Verrattuna sit siihen, että uskoo sokeasti johonkin. Joo, joo ja, mutta sen varmaan on siis oppinut lapsuudessa ja koulutuksen niin kautta. Onko sinulla uskoa? Uskotko sinä Jumalaan? En ole koskaan ollut uskonnollinen. Mulla ei ollut uskonnollista kasvatusta eikä uskonnollista perhettä. Ja kun mä menin Kaisaniemen kanssa kouluun, niin mulla oli todella suuria vaikeuksia tajuta ja ymmärtää, mistä on nyt kysymys. Et mä tiesin, kuka on Jeesus, kun lastenhoitaja oli kertonut Jeesuksesta, mutta muuten oli kova juttu. Mutta mä olin nopea oppimaan kyllä, sopeutumaan. Viimeinen kysymys. Mikä herättää sinussa toivoa? Nuoriso. Miksi? Ihan totta. Siis jos ajattelee, minkälainen oli nuoriso silloin, kun mä olin nuori. Ja miten fiksu ja viisas ja osaava ja hyvin koulutettu ja aktiivinen se on nykyään. Siis nykyajan nuoriso. Siis ne on loistavia penskoja. Ihanaa, että tämmöinen kasvaa. Kiitos, Kaari Utri. Itsellesi. Tässä oli tämän päivän, tämän kertainen kirjaklubi. Yksi yleisökysymys vielä. Aiotko pitää isot 80-vuotisjuhlat, kun ensi vuonna täytät pyöreitä? No en ollut ajatellut. En nyt vielä. Voisiko sinut saada muuttamaan mieltä? Voisiko tämä olla asia, jonka suhteen sinä muutat mieltäsi vielä? Se saa nyt nähdä sitten. Okei, kiitos. Tässä oli tämän illan kirjaklubi. Kiitos kaikille osallistumisesta. Muista vastata palautekyselyyn. Voit saada kirjan, jos onni suosii. Sähköpostiisi tulee myös linkki tallenteeseen, linkki palautekyselyyn. Ja sitten jo ensi viikolla, koska on joulukuu ja on siis juhlakuu, meillä on toinenkin kirjaklubi. Laura Malmivaara tulee silloin vieraaksi. Hän on kirjoittanut esikoisromaaninsa Vaiti. Hänet tunnetaan tietysti paremmin näyttelijänä ja hän on myös valokuvaaja. Kirjaklubin perinteisiin kuuluu, että vieras kysyy vieraalta. Mitä sä, Kaari, haluaisit kysyä Lauralta? Joo. Mä voisin kysyä häneltä, että kun mä en tunne tätä nykyajan, tämän päivän tilannetta, että kokeeko hän itsensä naiskirjailijaksi, nimenomaan naiskirjailijaksi, koska silloin kun mä aloitin kirjoittaa, niin siis se ero oli tappava. Ja siis mieskirjailijat olivat huippuja ja naiskirjailijat olivat siellä jossakin sitten alapuolella, että miten hän kokee sen, niin kuin, että onko hän naiskirjailija vai onko hän kirjailija? Hyvä, kiitos. Tähän vastaus ensi viikon tiistaina 14. joulukuuta. Nähdään silloin. Kiitos, kun olit mukana.